Masterinen paluuta Sebastian Lehtimäki, hänen rinnaltaan Alexander Dahlström. Riistakaksi Simeon Ketola, Kimi Aalto. Atos Kirkkinen, Joel Kuhonen. Kolme kyssi, Eli Lehtimäki Iiro. Ja viimeisen riinusta, Veti Päinen. Tämä on melkoinen tavoitte tehtävänä.
porukka kiinnua vielä, että ei tiedä, että pitäisi ajaa ympäri. Mutta ei se mahdottomuus ole. Oikein kun painaa menemään, niin kaikki on mahdollista. Tulostusta. Lehtimäki, Dahlström. Ja kun painotaan tuonne mutkaan, niin Dahlström painaa kärkeen. Kyllä, näin on kärkipaikka vaihtunut. Mikäli vanhat silmäni oikein näkevät, ei ne nyt niin kauhean vanhat ole. Vastahan niitä tuossa taannoin. No ei niitä nyt tarkastettu, kiillotettiin vaan vähän, eli laitettiin tippoja silmäni näkee paremmin. Lehtimäki jahtaa, että hän haluaa oman paikkansa takaisin. Ketola on jäänyt hieman taaemmaksi, mutta jos tämä miekkailu tässä kauan jatkuu, niin kyllähän Ketola tulee. Eikä aikaakaan, kun Kuhanen ilmoittautuu sitten mukaan leikkiin. Dahlström. Lehtimäki, Ketola, sitten pieni väli ja Joel Kuhanen. Alfons Miettinen tuo seuraavaa ryhmää, Mäkiuuro Alanko vääntää siinä kovasti. Vielä taisi Mäkiuuro viedä pitemmän korren, ellei nyt, kyllä. Mutta kärkipari, se tietysti kiinnostaa tällä hetkellä, mitä siellä tapahtuu. Dahlström Lehtimäki. Lehtimäki tuntui olevan menossa tästä ihan helppoon alkuerä voittoon, mutta mitä vielä? Alexander Dahlström tulee, mutta ei käy. Se on minun vuoro nyt.
Last Lap-kyltti on noussut esiin. Dahlström vie joukkoja siinä oikeastaan. Joukoissa on mukana tällä hetkellä Sebastian Lehtimäki. Sitten on turvallisen tuntuinen Rako Simeon Ketola kolmantena. Neljäntenä Joel Kuhanen. Ei kyllä enää tällä kierroksella tuohon leikkiin ehdin mukaan, ellei sitten kärjessä ala jonkunlainen hölmöily ja siitä sitten vaivuta tuonne nurmikon puolelle. Tuskin näin kuitenkaan. Dahlström painaa, minkä vehkeet kulkee. Hän laukkaa siellä. Kyllä tulee lähelle Lehtimäki. Tekee töitä hartiavoimin. Työntää autoa vähän ehkä sisempään linjaan kuin Dahlström. Siitä ei ainakaan ollut vielä mitään apua ja nyt viimeinen oikea sinne tullaan ja ruutulippu heiluu. Dahlström tulee ykkösenä linjan yli. Lehtimäki hakee vielä siellä takana paikkaa. Hän on kakkonen. Simeon Ketola kolmas. Joel Kuhanen neljäs. Sitten tullaan Miettinen. Mäkiuuro, Alanko, Väänänen ja yhdeksäntenä viivan ylittää Onni Tuisku. Minien ensimmäinen alkuerä saatu käyttöä. Juniorit ja seniorit meillä tässä vielä jäljellä ennen lounastaukoa.